Tervetuloa käyttämään pestuumarkkinat.fi-palvelua. Tällä videolla kerrotaan, miten työnantajan kannattaa sivustoa käyttää, jotta hän saa tästä parhaan mahdollisen avun työvoiman etsimiseen. Meklarin eli minun yhteystiedot löytyy muun muassa tästä etusivulta. Laita sähköpostia tai viestiä tai soittele, jos herää kysymyksiä tai tarvitaan apua tämän palvelun käytössä. Työnantajan pitää käytännössä tehdä 3 asiaa sivustolla. Ensin rekisteröidytään käyttäjäksi, sitten luodaan yrityksen tiedot ja sen jälkeen pääsee ilmoittamaan niistä avoimista pesteistä. Aloitetaan klikkaamalla etusivulta työnantajalle ja sen jälkeen painetaan rekisteröity. Tähän täytetään omat tiedot. Palveluun kannattaa luoda tunnukset sen ihmisen nimissä, joka yleensäkin hoitaa ne yrityksen rekrytoinnit, koska hänellä on sitten oikeudet ylläpitää näitä avoimia työpaikkailmoituksia palvelussa. Ja tähän pääsee luomaan salasanan. Tänne valitaan olen työnantaja. Käyttöehdot saa lukea tästä. Ja klikataan rekisteröity. Sen jälkeen pitää käydä sähköpostista vahvistamassa sähköpostiosoite. Eli tämän näköinen viesti tulee sähköpostiin ja täältä klikataan vaan vahvistaa. Ja silloin palvelu palaa tähän etusivulle. Sen jälkeen voidaan mennä täältä hallinta ja työnantajat lisäämään uusi työnantaja. Tai samoin jos etusivulta painaa työnantajalle, pääsee hallinnoimaan työnantajaprofiileja. Täällä kerrotaan ne yrityksen perustiedot. Eli ei vielä niitä työpaikan tietoja, vaan yrityksen tiedot. Jos yrityksellä Y-tunnus on, niin se tänne merkitään. Kotitaloudetkin voi toimia työnantajina, niin niillä sitä ei tietenkään ole. Työpaikan tiedot tänne ja tallennetaan. Ja sen jälkeen pääsee sitten avaamaan näitä uusia pestejä tänne palveluun. Tästä lisätään uusi työtarjous. Työpaikkailmoitukselle kannattaa tehdä semmoinen kuvaava otsikko. Ja lyhyt kuvaus on se, joka näkyy siinä työpaikkalistauksessa tuon ilmoituksen otsikon alla. Eli semmoinen tiivis teksti. Kuvauskohtaan voi sitten kertoa siitä työstä lisää ja siitä, että minkälaista työntekijää haetaan. Ja siihen pystyy myös lisäämään linkkejä. Jos haluaa laittaa tänne vaikka oman kotisivunsa, niin se onnistuu. Työnantajana näkyy se oma yritys ja työpaikkakuntaan voi valita yhden tai useamman. Toimialaksi se omaa yritystä kuvaava toimiala ja minkä tyyppistä se työ on, jota siellä tarjotaan. Vaadittuja pätevyyksiä ja lupia saa tänne valita yhden tai useamman tai voi jättää tyhjäksi. Ja lisätietoja antaa kohtaan voi laittaa vielä näkyviin ne yhteyshenkilön tiedot. Ne toki näkyy myös siellä yrityksen tiedoissa. Jos haluaa rajata, kuinka kauan tämä työpaikka on sivustolla avoinna, niin tästä pääsee valittamaan aikavälin. Tai sen voi jättää myös avoimeksi. Ja sitten painetaan tallenna. Työpaikka ilmestyy tänne sivustolle. Eli ne avoimet työpaikat näkyy kaikille sivuston selaajille täältä työnhakijalle nappulan alta. Ensimmäiseksi ilmestyy.
Ne työnhakijat voi ottaa itse yhteyttä yritykseen, tai sitten he voi myös jättää palveluun omat yhteystietonsa, ja Meklari sitten yhdistää sopivan oloisen hakijan siihen avoimeen työpaikkaan. Tervetuloa palvelun käyttäjäksi ja onnea työntekijän etsimiseen!